SM-sarjan 2022 Round 6 alustavan ohjaajakokouksen pari. Yhteistyötä teemme kaudella 2022 sarjan pääsponsori Erihinaus ja mukana myös menossa Help Performance Suomi. Nyt käännetäänkin nokka kohti sitten Turun Artukaista. Tämän jännittävän rataprofiilin leipoi meille #88HRÄMÖ. Kiitokset sille! Artukaisen rataprofiilista löytyy tällä kertaa 6 klippin boksialuetta. 1 ja 4 otetaan eturenkailla ja 2, 3, 5 ja 6 takarenkailla. Rataprofiilista tekee erittäin haastavan kakkosklippin boksialue, koska siinä on uhkaavasti merikonttia vieressä, joka auto voi helposti napsahtaa. Mennäänpä sitten katselemaan tarkemmin, miltä rata näyttää suoritettuna läpi. Vasen puoli on lead ja solo puoli. Entryy niin lujaa kuin sitä värkistä lähtöä. Oikeasta laidasta isoon kulmaan auto ja ykkösklippi boksialueesta läpi. Tämä kun toteutuu, ei tule Entryn lähestymistyylistä vähennyksiä tuomaristolta. Kakkosklippi boksialueelle leadillä tipahtaa vauhti todella paljon, joten ottakaa se hyvin huomioon. Huomioiko, että rataprofiilissa ei ole klippin boksialueella rataviivoja. Eli jos yksi rengas menee yli, se on -6 pistettä, jos 2, niin 10. Ja 0 tulee siinä tapauksessa, jos vedät rengasvallin sisään. Kaikista klippin boksialueista molemmat renkaat etupäästä sisään ja takapäästä ulos ilman vauhdin ja kulman ylimääräisiä muutoksia. Tässä vielä koko rata-alueen suoritus kokonaisena. Muistathan, tämä suoritus ei ole lähelläkään täydellistä, mutta se antaa osviittaa, mitenkä se kuuluisi yrittää suorittaa läpi. Sunny Master C-Motorsport Driftin kilpasarjan tuomarointikriteereistä löydät kotisivuilta tästä osoitteesta. Rataprofiili on serverillä päällä koko aika 24/7 tälläkin hetkellä, joten voit sinne mennä reenaamaan ihan koska vain ehdit. Ota somet haltuun, Facebooki, Discordi ja Whatsappi, että tiedät missä mennään. Nähdään sunnuntaina viivalla kello 19 reikä.